Jokaisella on mielipide siitä mitä mä olen. Mietin mikä täällä on pilalla kun avasin somen. Mua huolestuttaa tää nykykunto nuorien. Muista kun mä ite olin joskus ulkopuolinen. Väli halusivat täältä kaiken hajottaa. Lähettää teille terveisiä, jotka koittaa ääntäni rajoittaa. Et painukaa kaikki helvettiin. Mitä tähän nyt sanois? Vox Populi. Kaikki mielipiteet on yhtä väärin.